kaikenlaisilla vehkeillä vempäreillä, kun tää liittyy ihan tuohon filippiiniläiseen kulttuuriin. Lyö suoraan lyönti. Eli mulla voi olla niinku pidempi ase. Mulla voi olla sama liikerata mä teen, niin mulla voi olla puhelin. Mä voin käyttää kynää, rupi. Tai mä voin olla tee sama ilma-aseita. Puristustekniikoit, niin kun se tehdään tyhjikäsin, niin mä voin sama käyttää pitkä asetta. Sitten me hallitaan noin. Kovempi niinku täältä sivuprofiilista. Ai ne on Vilhelmin takatua. Hyvä. Erää esimerkiksi näihin, niin me voidaan täällä yhdistää esimerkiksi aseiden poisottoja. Me voidaan tehdä teollistaa, kiitos. Hyvä. Me voidaan lupatuksia alentaa tekniikkaa. Poisottoi. No se. Meillä on ihan kaikki samat peruspotkut. Pitkäetäisyyden potkut ja lyhyt. Me tehdään potkuja tän alas, potkuja alas, potkuja alas. Elikkä hallitaan täältä. Hyvin paljon semmosia me reenata, me lyödään 10 päällä lyhyen etäisyyden. Me harjoitellaan sekaisin kaikkia lajijoukkoja. Ottakaa palit. Kaikki hallintaan. Mä ajattelin ne kohtelemaan, kun on mun vaimo, niin se voi ottaa ruokaa. Ei viitsi sanottaa paljon. Elikkä me voidaan tehdä samaa sillä lailla, kun mulla on tyhjät kädet. Sitten tehdään siihen tekniikka. Hyvä. Mä yritän hallita aset ja jälkeen mä hallitta kaiken. Eli meillä on näillä ilmaharjoittelu. Me harjoitellaan myöskin esimerkiksi näillä paljon, eli tämmöiset kypärät pääs. Oppilaat käyttää enemmän suojia, muut ei voi olla vaan kypärä eikä mitään.